talot kiinnostivat minua jo pikkupoikana. Lähdin liikkeelle pohjalta, eli aloin tutkimaan kellareita. Aikani maan alla yskittyäni tahdoin nousta ylemmäs urallani ja siirryin asuinkerroksiin, jossa perehdyin lattioiden ominaisuuksiin. Sisimmässäni kuitenkin tiesin, että todellinen missioni ja elämän tehtäväni olisi korkeammalla, ylempänä. Siispä ryhdyin perehtymään kattoihin. Katto on maailman tärkein asia. Se suojaa kotiamme, tärkeimpiä ihmisiä ja omaisuutta. Ja tiesittekö muuten, että 1700-luvulla kattoihin laitettiin... Pointti. Pysytään aiheessa. No ennen pitkää oivalsi pari muutakin tärkeää seikkaa. Ensinnäkin, että kattotiiltä ei kannata pudottaa varpaille. Toiseksi, että kattojen kunnon ja tuntea henkisellä tasolla. Jo kattoa lähestyessäni opin aistimaan, miten se voi, ja ymmärtämään sen tunteita. Niin minusta tuli kattokeskustelija. Kattokeskustelijan osa on kärsivällisyyttä vaativa, joskus raskaskin, mutta antoisa. Ja saadessani yhteyden kattoon, sieluni laulaa kauniinta sävelmää, kuten Mozartia tai Irviniä. Jos kattosi hyvinvointi kiinnostaa sinua, ota yhteyttä. Selvitän, mitä se haluaa sinulle kertoa.